niihin. Mä tässä ihailin, kun Henkka Haapamäellä aina lähtee tulemaan saman tien tiukkaa asiaa ja sitten sieltä tulee vielä semmosia rallin aakkosia tai jotakin muuta vastaavaa. Mulla ei ole semmosia sutkautuksia, mutta kyllä mullakin tätä höpötystä tätä ruviaa tulleen, kun kamerasta play painetaan päälle. Rekordi. Rekordi eikä play. Tultiin tosiaan tähän, kello on nyt keskiviikkoiltana kohta 7:30. Ollaan Tuurissa ja ajateltiin mennä tuonne Tuurin leirintäalueelle Onnelaa. No kuitenkin. Ja nyt on vasta keskiviikko, niin meillä on kokonainen päivä huomenna aikaa törkkäillä sitten täällä Seulla. Ja katsotaan, jos huomenna kerettäisiin käydä tässä Jari-Mattila tavalla museollakin. Tai voi tätä sanoa museoksi, mutta kuitenkin. Me ollaan käyty täällä aikaisemminkin, mutta tää on laajennettu se eläke. Ja katsotaan, mitä huomenna keretään. Ja varmaan pörinää ja pärinää näkyy. Isoppajat rupeaa nuotittaa huomenna. Ja perjantaina on sitten jo katsastus ja kaksi ekaa EK-pätkää. Että ei tässä nyt ole kuin huomenna ja päivä aikaa niin sanotusti. Ihmetellä ja lomailla. Pitkiä pätkiäkin oli jo perjantaina. Siis suuri osa pätkistä oli 20 kilsaa. Että nyt on kiva, kun ei ole päässyt oikein lenkkeilleen tuon selän kanssa. Niin mä sanoin, että loppuukohan mulla kunto, mutta mennään sinnillä sitten loput. Oli siinä pari lyhempää pätkää sitten lauantaina. Mutta... Joo. Onnelaan. Nyt me mennään Onnelaan. Niin, liveä tässä yritetään viritellä, mutta kun ei onnistu vasen kautta eikä onnistu IG:n kautta tai sitten on käyttäjäsävikaa tai kokeillaan nyt vielä vasepukin kautta sitten. Ei meidän pussi oikein mahtunut parkkiin, niin kuin tuolla piti laittaa katkaista ja laittaa erikseen nämä autot tähän pussiparkkiin. Hyvin mahutti, näinkin. Varmaan. Eihän mennä tuonne kaupan puolelle. Mennään. Mäkin mä sain sinne tämmösen lipun. Se on muotioutlettiin vain. Niin mä sanoin just itse. Niin. No, mepä yritetään tuon live-saija nyt. Niin. Mielenkiintoista sitten, kun mennään ensin semmoista normaalia leviää asfalttitietä ja sitten yhtäkkiä suikataan semmoiselle kapialle sorapätkälle. Ja siis mehän ajetaan pimiaralle ja mä en muista pätkistä tiiä, mutta tuo on tuo yleisö-EK, niin se on ihan videolla siellä kaikkien nähtävillä. Niin. Nuotiolle polttopuita hakuu hommi. Sä olisit voinut paistaa sillä aikaa makkara, kun mä hain puit. Mulla ei ollut vasta tulta, kun mä en tupaa. Niin sulla ei tultakaan. No yritin mä tuonne jo kerätä tommosen, olisin mä tuon melkein saanut syttyä. No melkein. Kumpi puoli paremmin? Mä yritin miettiä, että kumpaan tuulee vähän silleen, että tuuli tulee vissiin täältä. Jos on tekee samaa kummalle puolelle, niin se välillä ei se toitaa. Kokeillaanpa sytyyttä. Nonni, makkarat on paistettu. Ja syöty. No kun mä yritin kiireellä syödä, kun tuolla kuuluu testauksen ääni, jos on soraatiellä, että varmaan Latvalla Jari-Matti siellä testaa se liikaa. Ei sekään turhaan viime tinkaan jättänyt. Ei. No siellä niiden korjaamolla käytiin siellä, se oli päivän aikana vähän valmistumassa. Näkyy olevan siellä öljynvaihtoa menossa. Että. Joo, ja tosiaan ne on ne nuoret japanilaiset nyt ekaa kisaa, jotka on valmennuksessa Toyota Gazoo Racingillä. Ne on nyt vissiin täällä ajamassa Renaultilla sitten, muistelisin. Niin ihan ensimmäistä. Niin, jollakin ihan ensimmäistä rollia siinä. Mikko Hirvonen ja Juho Hännisen valmennettavia tulevia Toyota-tähtiä, 3 kappaletta, niin niillä on nyt tuolla Pohjanmaan rallissa ensimmäinen rallikilpailu. Että olihan ne jotakin parikymppisiä. Joo,
No poikasia. Niin no joo, se. Niin, mutta Suomessa ajetaan jo 16-vuotiaan. No on, joo. Joo. Semmoista. Me oli, että viime yönä 9 yöksi otettiin vaan. Mm. Ei me olla päästy tämän pitämään, me ollaan edelleen tuurissa ja samalla leirintäalueella otettiin vaan toinen yö perähän. Niin tästä. Tietty, että sama olla täällä, niin ei vähän tarvitse ehtiä hyvää yöpaikkaa ja saa sitten tyhjentää vessat ja käydä suihkussa ja läärätä. Ja. Niin, täällä on hyvä. Oh. Tuuri onnella on kyllä ihan hyvää ja tilaa on. Nyt on 633 paikkaa ja 1000 paikkaa, kun tänne pitäisi tulla. Niin, eikö sillä ollut joku tavoite, että 1001 paikkaa? Niin, 1001 paikkaa, jostakin semmoinen tieto tuli. Auto purettu trailerilta ja täällä ei vielä hirveästi ole porukkaa. Ja sitten traileri pannaan tänne Hirrasen trailerin viereen, niin löydetäänpähän mekin hyvin sitten oma. Toki ne varmaan lähtee vähän aikaisemmin kuin me. Näetkö sä? Autua puskee tulee. Samilla on pyörä mukana, niin se pääsee sillä liikkuu sitten täällä hyvin. Sitten mennään seuraavaksi tuohon rengastien varikolle. Tarrat pannaan sääntöjen mukaan. Olisi pitänyt vaan tulostaa nämäkin miljoona sivua. Kato piruomikata. Niin vähän kun säkin oot tarroja laittanut, niin sitten ei mene suosta. No menihän se. En mä kahtanut, että on se suorassa, mä vaan kahtanut, että se on keskellä. Niin, eikä tuu ryttyjä. Tuli rytty tuonne, no niin. No niin. Lähtee väriko painaa paljon sitten. Niin, ois tää nyt panna ne pienemmät nimikyltit, kun ei tuo mahu tuonne. Ei halua. Joo, eli lämmin se kuule Kruunin Jesse. Kruunin Jesse. Kroon, joka ajaa sitä rataa. Ammatikseen ajaa rattaa. No mä katsottiin, että paska ammatti. Onpa vähän hävimpi tuota nuottiauto hänellä, semmonen ämmäläinen joku M-vitonen ehkä, aivan viimeisen päälle. Joo, no niin. Elikkä tuota, mitenkäs päin aloitettaisiin? Meillä on lähtöaika, tai eihän mulla, mutta sulla ja... Tiimillä. Niin, tiimillä. Lähenee, kello on nyt perjantai ja 19.05, 4 minuuttia sitten on lähtenyt ensimmäinen auto. Ja teillä oli monelta kohan se oli lähtenyt? 20, 47 vaikka tai 43, en mä tiedä. Joo. Vähän vaille 9. Niin, tässä on kuitenkin aika lähtö valaamiin. Joo, päivä on ollut aikaa tehdä. Niin, päivä on ollut. Timokin vielä säätää. Kelloaikojen kanssa. Täällä on tosiaan käytössä kansainvälinen aikakortti. Niin, se on vähän... Kyllä. Joo, ja meillä on tosiaan tuo rallitrippimetteri, mutta mä en tiedä, miksi se ei löytynyt. Niin, se on laitettu kielen pohjalta. Näköjään. Se on laitettu kielen. Joo. Niin, sillä rallitrippimetteri. Joo, ja tuo GPS on meille uusi kans. Tuntia ennen lähtöä piti hakea se... Nyt Anne joudut meidän videoon, puhukaapa nyt. Hei, niin mikä oli tuntia ennen? Tuntia ennen piti hakea se joku aikaseurantalaite. Joo, ajautuu ponderit. Saa, ne antaa jo, ei tarvitse ottaa sitä tuntia, kun ne antaa. Mäpä lähden sitten hakemassa. Käypä hakemassa. Tarvinko mä jotakin? Ei mitään.
Autoko hae? Auton numero. Niin. No ne en näin varmista, että kuka mä olen. Ei, ei, ei. Tää on sama kuka. Sieltä toimistosta. Eikö ne laulajan tunne kato? Joo. Niin se tulee vielä se eri laite sitten. Se tulee tarralla kiinnittämään johonkin taustapeilin taakse. Joo, ne antaa sen tarrapohjankin pitää, että pannaan tuohon peilin. Jaha, ei meillä teipi. Sitten tuota... Se on jo päälle laitettu se ponderi. Aha. Ja se itsestään sitten sammukaitan parfymeihin, niin aamulla okay. Vaan muistaa laittaa se päälle. Aha, joo niin, se on aika. Joo, kyllä niin yleensä aatella näyttää sitten sen, että sitä ajattu laittamista. Itsellä on laittamista. No tuossa on aika monta asiaa, mitä pitää muistaa. Elikkä se laitoin sen päälle nyt. Joo. Niin aamulla pitää laittaa sitten uudestaan päälle. Joo, ja kulma ystävälliset AT-ihmiset voi muistuttaa sitä siitä. Heidän pitäisi se nähdä, jos se ei ole päällä. Niin ja virta pitäisi riittää. Joo, kyllä. Se on muissa muu yöllä sitten. Oh, okei. Okay. Joo, no niin. Nonne. Seinäjoen torilla jo. Täällä on 99,2 ja niin poispäin menossa numerot. Ja meidän autohan oli tosiaan 110. Eli kohtapa sieltä Maria ja Timo tulee sitten. Jonottelen lähtöön ja täällä on lähtö. Hyvää iltaa. Tino Nikkanen ja Pasi Nurminen. Tino, mikä on fiilis just nyt? Ihan hyvä. Sokko kisa tiedossa ja paljon kilometrejä edessä, niin hyvä fiilis. Joo, ihan hyvä. Se on niin kuin Simo K-kaupasta 99. Niinhän se on, joo. Kyllä. Hei, millä fiiliksellä lähdetään? No joo, kunhan nyt lähdetään ajelemaan. No niin, minkälainen pariskunta? Ei jännitä yhtään. Ei yhtään. Kyllä jännittää. Kartturia jännitte. Ei sanna osaa sanoa. Tervettä pikku jännitys. Mitä? Tervettä pikku jännitys. Niin justiin, niin se pitää olla ja silloin adreki kohdalla. Entäs meidän porukka? Edellisessä autossa vähän jännittikö täällä? Ei yhtään! Ei joo. Ei siellä saanut kartturikkaa sannaa suusta, mutta ei, näyttää, että ei täälläkään. se on jo ihme, jos ei Pekalla tullut mitään. Ei kuulemma tervettä jännitystä. Käy tuota Sanna Kaisaakin haastattelee vielä tuolta. Mitä mä sen tuossa on kysynyt? No kysy, että jännittääkö? Takana olevissa autossa vähän kuulemma jännittää. Jännittääkö täällä? Jännittää. Hyvä. Sitähän on kaikki samalla viivalla. Entäs kartturia? Tuolla edelliseen ei sanoa edes kartturin mitään sanottua suusta. Kyllä vähän jännittää, mutta on eka kertaa Sanna kyyti, mutta täytyy luottaa. Kyllä. No. Joo, ei siinä mitään. Tervettä jännitystä. Niin, rennoin mieli. Kyllä. Jes. Hyvä. Hyvää matkaa. Sanna-Kaisa Tiilikka, Etelä-Pohjanmaa, ja Pasi Kaheliin, Etelä-Pohjanmaa. Sanna-Kaisa, millä fiiliksillä? Ihan hyvillä fiiliksillä. Mä hämähännyin noihin sun silmiin. Ihan hyvillä fiiliksillä lähdetään, että pyritään heti alusta asti saamaan semmonen rento, hyvä, varma fiilis, niin eikö sitä hyvä tuu? En tiedä, katsotaan nyt kun on viimeksi syyskuulla ajanut, että mitenkä taas lähtee ajo menemään. Mikäs nyt talven on pitänyt paussia? No isäntä on ajanut sitten taas enempi, että... Okei, ja nyt sitten sun vuoro. Joo, kyllä tänne piti lähteä, että... Mari, sinne menee Sanna-Kaisa ja Ellu tuossa edessä, niin miten sitten Ylivieskan tyttö lähtee heitä haastaa? Kyllä mä itsekin jännittää, että kuka on toiseksi viimeinen, että jos pian perään, niin... No ei vaan, koska ei jääkisää lähdetään ensisijaisesti hakemaan. Kartturi on Lapualta, niin kato on tuttuja seutuja hänelle, niin mun pitää vaan uskoa sitten siihen. Tää on loistavaa veto, niin. Sä otat pohjalaisen kartturin. Niin kato joo. Tietä tulee kuin koti mökkitie. No suurin piirtein. Sitten vaan laulellaan Arttu Viskarin mökkitie. Juuri näin. Mutta kaiken hyvä fiili sulla on. On. Pitää yrittää tsemppaa tähän iltaan, että saa. Aika myöhään päästä lähteä. Vähän on joo, että näin rupeaa tässä ja se on nuokkumaan, mutta kyllä me nyt tästä tsempataan. Niin Pelopää sanoi tuossa, että hänen ikäiset katselee kymppi uutisia ja menee nukkumaan. Niin. Just ei muuta kuin lähtikään nauttimaan. Kiitos.
Näin pari numero 110. Maria Sorvisto Ylivieska ja Timo Kettunen Etelä-Pohjanmaa BMW 325. 111 Ville Uusineva Lapolta, Janne Hautala Lapolta, myöskin Kornes. Ja pieni toivomus tältä kartturin penkiltä, että koitetaan, nostetaan pikkusen. Yritän nostaa taas. Ai jalkaa kaasulta. siis sitä semmoista omaa tasoa, että se jalka olisi vähän syvempänä siinä kaasussa. Oi, oh, joo, joo. Sitä meinattiin, että... No se tätii sanoo. No niin. No niin. Mutta mä ajattelin, että sä luet rivien välistä. Juu, ei. Vieläkö? Nyt. Niin. Näetkö valot? Näin. Tarviiko sanoa? Sanon vaan. 5, 4, 3, 2, 1, mene! Sitten suorana mennä. Nousee loivasti oikealle sitten. Vasemmalle mennään.
jatkuu. Oikealle jatkuu. Takapiikki oikea. Takapiikki oikea tästä. Oho. Oho. On paha, on paha. Ja vasemman ja oikea tässä. Onpa irtoa täällä vielä. Oikealle mennään. Pitkä oikee. Pitkä oikee. Pudottaa taas vasemmalle. Vasemmalle. Pitkä vasen. Pitkä vasen. Ja oikealle kääntää heti perään. Sama pitkä vasen oikea. Ja pitkä vasen ylös. Ja vasemmalle jatkuu perään oikeen. Älä leikkaa kiviä. Ja oikealle jatkuu ja perään vasen tiukka. Ja oikealla pitkä. Pikku ässät vasen oikein. Tästä tosi tiukka. Ja perään heti 90 oikea. Perään 90 oikea. Älä leikkaa sinun leikkauksesteen. Ja vasenta perään. Huomio, ahdas oikea talojen välistä. Huomio, ahdas oikea talojen välistä. Ja vasemmalle. Ja oikealta perään. Ja oikealle jatkuu. Ja aukeen. Huomio! 90 oikea. 90 oikea. Ja heti perään 90 oikea. Tiukka 90 oikea. Tiukka ja tarkasti. Ja aukeen. Ja pitkää on. Ja oikeelle kääntää. Ja vasenta tarkasti, siinä ei saa leikata yhtään. Ja oikealle kääntyy. Huomio! Raiteet jätössä oikealla. Tarkasti tää asfaltti ja oikealle kääntää. Ei, vasemmalta, vasemmalta, korjaa. No niin, herran juma! Vittu kun. Sori. Onneksi kun huokan. Vittu, en muista tultiin tälle tielle. Ja oikeeta jatkuu. Tätä mukaan rekallakin. Ja oikeeta. Tää on aika tiukka oikee tää. Sehän oli pieni pohja! Joo, ja vasenta perään. Ja oikeeta. Ja oikeelle jatkuu. Jatkuu oikeena, jatkuu oikeena. Jatkuu oikeena, jatkuu oikeena. Jatkuu oikeena. Ja vasemmalle kääntää. Tästä vasen. Vasen oikeen. Maali lähestyy. Ennätu maali tarkasti tää loppuu. Maali, ota pois. Tarkat mutta tiukat mutta tuu. Hyvä. Nolla nolla. Kolmeen viiteen. Asti olet vapaa. Sitten siitä lähdetään sitten jälkeen ajetaan parkkeriin. Aha. No niin, kertokaapa. Kertokaapa, menkääpä vähän lähekkäin. Mites meni? No, ykkösellä ihan ok. 1,90 pitkäksi peruuttelua. Sitten oliko ykkösellä muuta? Pölyä oli paljon. Pölyä ja aurinko paistoi niin, ettei joutu toisella kädellä mitään näin. Ei nähnyt yhtään mitään. Kakkosella sitten yksi maakivi kurvissa iski vähän tuonne vasempaan nurkkaan, mutta ei ilmeisesti mitään. Sitten oli yksi semmoinen, että piti vähän miettiä, että mistä ajaa, kun siinä oli yhtäkkiä tiesä semmoinen monttu tai siis niin kuin tämmöinen, niin kuin olisi jokiuoma tai joku. Sitten yksi 90 vasen, Timo sanoi, että oikealle, ja sitten se olikin vasen, mutta ei mitään, se meni suurilla. Sitten oli jotain muuta semmoisia turhia jarruja ja löysäilyä, mutta ihan ok. Aika hauskaa. Joku 1,42 oli kärkeen jäi. Joo. Niin ykkösen ja kakkosta en ole kahtanutkaan. Joo. No ei se mitään. Elina oli ulkoillut kakkosella, niin se oli jäänyt silti melkein samaa ajaa. Mutta mä nyt lähin ajahan. Niinpä, joo. Hienoja pätkiä ja erilaisia siis vaihteita. Timolla meni ajanlaskut hyvin.
Joo. No, kysypä joku toinen. Niin, niin. Joo. Ette ole sakkoja vielä kahtanut. Ei, ei tullut yhtään. Ei. Se on katsottu, että ei ole tullut. No niin, yes. Se siitä meni, mutta vähän hakee vielä toi kortin käyttö. Mutta muuten meni ihan jees. Ja... No joo, vaikka ei näitä voi reinata kotonakaan, niin ne tehdään täällä. Mutta mä Marjalle sanoin, että jos minuutit tulee mun takia, niin kyllä mä harkitsen jotain muuta. Joo, ei se. Ei saa tulla kumminkaan, se on joka tapauksessa. Kyllä. Mutta varmaan sitten kun alkua huolattiin, kun katsoi, että renkaat on kiinni ja justiin pohjapanssariin löi jokakin kohtaa. Joo, mä en ostaa ylös, kun mä rupean kahtoa siksi. Mutta ei, ei puolella eikä mitään sillä, että ihan ok kyllä. Niin muuten, että pitäisi olla ok. No niin, ei muuta kuin syömme. Pitkän odottelun jälkeen päästään vihdoin EK3:lle Kärkimäki. 1, 2, 1, ajo!